tervetuloa meidän uuden videon pariin. Te olette saanut lähettää meille kysymyksiä ja nyt me vastataan niihin. Let's go! Let's go! Ensimmäisen kysymyksen aika. Nyt mennään suoraan syvään päätyyn. Mikä on toisessa ärsyttävin piirre? Okei, mä voin aloittaa. Santossa mun mielestä ärsyttävin piirre on hitaus. Siis hitaus. En tunnista tätä itsestäni yhtään. Sarassa ärsyttävin piirre on se, että Sara saattaa suuttua ja mököttää mulle. Varsinkin jos mä oon myöhässä jostain. Tai jos mä sanon jotain. Niin se on mun mielestä Saras ärsyttävin piirre. Minkä ikäisiä te ootte? Mä olen 26-vuotias ja Sara on 22. Me ei ole varmaan kertaakaan kerrottu meidän ikiä paitsi TikTok-livessä, joten... Tää tulee uutena tietona. Miksi halusitte alkaa tekemään kahdestaan somevideoita? Toi on aika hyvä. Siis alunperinhan tää lähti itse asiassa heinäkuussa siitä, kun me snapattiin mun kaverille. Ja mun mielestä ne videot oli jotenkin niin hauskoja tai huvittavia. Totta. Ja sit me kelattiin, että pitäisikö aloittaa snappi. Se lähti siitä, kun me oltiin omasta mielestä niin hauskoi oikeesti. Me naurettiin meidän omille videoille. Ja sit niin meillä tuli siitä, että hei, aloitetaanko oma Snappi-kanava? No, se Snappi-kanava ei lähtenyt aluksi käyntiin, me ei jaksettu tehdä sitä, mutta me siirryttiin TikTokin pariin. Ja YouTubeen. Ja sit tää lähti, siitä. Että siis oikeesti kannattaa aloittaa jotain tai vaan kokeilla, tiedätkö, kun et sä tiedä mihin se johtaa, että ihan silleen. Ja nyt me ollaan alettu myös tekemään Snappia sitten. MP Star Wars. Hyvä leffa ja mun sielu kertoo, se resonoi. Siis jotenkin toi kaikki Alien jutut resonoi mulle itelle. Tiedätkö? Mun sielu kertoo jotain, en mä tiedä. Mä en oo ikinä varmaan kattonut Star Warsia, en ainakaan muista. Mut nyt Fortnite tuli uusi seasoni, Star Wars seasoni, se ei oo kyllä kauhean kiva. Ja toinen kysymys, mikä on teidän lempipeli? Niin jos lautapeleistä, niin mulla on Monopoly ja pleikkapeleistä Fortnite. Voin sanoa, että täsmälleen sama. Ja Fortnite en suosittele jokaiselle, koska siihen jää koukkuun. Jos sä aloitat Fortnite, niin on varuilla siitä, että se voi olla koukuttava peli. Ootte parhaita ja kumpi, kesä vai talvi? Ensinnäkin kiitos kivoista sanoista. One by one, kesä vai talvi? No mun mielestä kesä ehdottomasti, tiettikö, kun ei tarvitse pukea kauheita kerroksia vaatteita ja tälleen, kesä on mahtava. Mutta talvessa, nyt mä viime talven laskettelin ekaa kertaa, niin mä sanoin, että joulu ja laskettelu, mutta kyllä kesä niinku voittaa silti. Mä tykkään talvesta ihan sikana, kaunis talvikeli, joulu, mä oon niin jouluihminen, sit laskettelu, aivan fantastista, mut kyllä mäkin tavallaan, ehkä mä sanon tähän kesä, mutta talvi on tosi lähellä. Mä oikeasti valittisin molemmat. Kommentoikaa, ootteko te tykännyt näistä videoestetiikasta, mutta joo, mennään seuraavaan. Okei, tää on tosi kiva kysymys. MP teidän fanit. Oikeesti te ootte aivan ihania. Kaikki kohtaamiset, ne on ollut jotenkin ikimuistoisia. Mulla on itse asiassa meidän seuraajavideolta 1 koru ja sitten meidän fani käyttää korut kädessä, että te kuljette mukana joka päivä ja ootte ajatuksista, te ootte parhaita. No, mun on pakko melkein sanoa, että Sara kiteytti mun ajatukset. Mulla on iso sydän meidän faneille aina ja Sara kiteytti mun ajatukset, samaa mieltä. Jos saisitte 10 000 euroa, niin mitä tekisitte sillä? Okei, 10 kiloa on nyt mun kädessä. Mä menisin tekisin silleen, että mentäis Sarankaa Helsinkiin, otettaisiin hotelliyö, käytäisiin Louis Vuittonissa, sitten toiseksi käytäisiin ulkomaanmatkalla todellakin, kolmanneksi, en mä tiedä, tiedätkö sijoittaisi vähän, tiedätkö rahaa voi aina sijoittaa vaikka. Okei, mä vähän kisuttelen, mä sijoittaisin lantaan. Joo, toi menee iskälle. Come on! 10 niin kyllä mä oikeesti lähtisin hetkeksi pariksi viikoksi nyt johonkin, tiettäkö, lämpöön. Ja sit kyllä mä niinku varmaan pistäisin rahaa haisemaan. Tai itse asiassa laittaisin niinku, en haisemaan, vaan rahan tekemään lisää rahaa. Miten ootte aina niin energisiä? Tää on erittäin hyvä kysymys. Ja me ollaan energisiä siksi, että ei, mutta me ollaan energisiä siksi, en tiedä miksi, mutta se tulee luontaisesti näissä tilanteissa. Mun on tuntunut lähipäivänä, että onko mä liian negatiivinen ollut. Mulla on tullut negatiivisia reaktioita ihmisistä välillä. Mulla tulee välillä ihmisistä silleen joku ketuttaa joku tyyppi. Ihan vaan niinku ärsyttää. Mutta
Mä en tiedä miksi. Mä veikkaan, että me ollaan käsillä siinä, mitä meidän pitää tehdä. Niin meidän on niinku helppo se tursua meistä, tiedätkö? Sellainen energisyys. Varmaan joku sellainen. Ylipäätänsä varmaan se, että kun sä ympäröit itses oikeilla ihmisillä ja jonkun semmoisen, joka ei paina sua alas. On ne sit ystävät tai perhe tai kuka tahansa. Et jos joku aina painaa sua alaspäin, niin ethän sä pääse loistamaankaan. Sara Santu approve. Missä tapasitte ekan kerran? Ihan ensimmäistä kertaa itse asiassa 2019. Me ollaan semmoisen sarjan kuin Kullan nuput videokuvauksissa. Me ollaan siellä 100 varmasti, tiedättekö, jupailtu ja tälleen tavattu, mutta sen jälkeen me ei muistettu sitä. Se on ihan käsittämätöntä, koska mä luulin, että se ohjelma ei tullut koskaan pihalle. Sen piti olla Like Mother, Like Daughter nimellä sen ohjelman. Mutta se olikin kullanupot ja sitten me alettiin keskustella näistä TV-jutuista, mitä me ollaan niinku tehty. Ja sitten me ajattelin, että joo, että siellä oli tämmönen yksi tyyppi, mikä me molemmat tiedettiin. Ja sitten mä kysyin, että joo, että koripallokenttä. Sitten Santtukin, joo, kyllä mäkin olisin. Mä otin, ja sitten me katsottiin se, että siellä oltiin. Se oli siis ihan käsittämätön fiilis. Se oli ihan, siis toi on crazy. Seuraava kysymys. Okei. Nyt on mielenkiintoinen kysymys käsillä. Nimittäin, eli mitkä on teidän oikeat nimet? Sara, mitkä meidän oikeat nimet on? Siis mä oon tätäkin kuullut, että Sara ja Santtu, että kuinka se tiedättekö sointua tälleen. Ne on niinku feikki nimet melkein. Ne on liian hyvä ollakseen totta. Jep, mutta siis mun etunimi, oikea nimi on Sara ja mun oikea nimi, jota mulla on paljon kysytty, onko Santtu sun oikea nimi, niin oi kyllä, se on mun oikea nimi. Ja mut on nimetty hevosen jälkeen. Nimittäin meillä on ollut suvussa ravihevosia tosi paljon, ja meillä oli Santtu-niminen heppa, ja se oli todella hyvä juoksemaan. Se juoksi niin kauniisti, niin äiti ja iska oli silleen, meidän pojasta tulee Santtu, ja mäkin oon juossut kauniisti. Monta vuotta ootte somettanut? Meikä Mandoliini on somettanut about 5 vuotta. Siis mä aloitin silloin, kun 2020 keväällä, kun maailmassa oli kaikkea häslinkiä, niin mä näin TikTokin. Silloin se oli vielä noloa. Mullekin sanottiin, että TikTokin aloitit. Hei, mutta tiedäks mitä? Siitä tuli iso juttu. Eli mä oon 5 vuotta. Joo, ja se on mun yksi elämäni parhaimmista päätöksistä. Ja monta vuotta minä oon, niin mä oon tehnyt aikaisemmin yhdelle yritykselle hetken aikaa somea, mutta siis Sara ja Santtuhan täyttää 2 kuukauden päästä vuoden. Eli kohta voi sanoa, että jes, silloin muuten juhlitaan. Aika jännää maailmaa, tiedättekö, hyppäs. En mä oo tuntenut ketään tai mitään, tiedättekö, osannut editoida, en osannut mitään, en oo tajunnut tästä koko hommasta mitään. Ja nyt mä osaan niin paljon. Toki tässä on paljon opeteltavaa vielä. Mitä harrastatte? No salilla tulee käytyä. Sitten maalaamista ja semmoista siis taidetta ehkä enemmän, mutta ja joskus on lentopalloa, jalkapalloa. Jalkapallo on mun lempihomma, mitä tehdä. Mä oon koko elämäni harrastanut urheilua ja seiväshyppyä. Mä en edes sanois harrastanut, koska se on ollut kans mun koko elämä. Ja tiedätkö, tälleen mä tykkään vieläkin seiväshyppystä ihan sikana. Mutta tällaisia ehkä harrastuksia yleisurheilun lisäksi on jalkapallolaskettelu. Ne on ihan hiton kovia. Ja sit ylipäätään tosi monta sporttijuttua, tiedätkö, tai silleen. Mun mielestä tosi kiva kysymys, mitä pitäisi useammin kysyä lähimmäisiltä, on miten teillä menee? Olipa ihanasti sanottu. On ollut jotenkin tosi väsynyttä, kun tässä on ollut niin paljon kaikkea, mutta tosi hyvä fiilis. Ja jotenkin nyt on osannut antaa tilaa, tietenkin luovuudelle ja tälleen, niin nyt taas kukoistaa, mutta siis hyvin menee. Mulla ainakin tää aamu alkoi hyvin. Mulla on ollut vähän niinku sellaisia negatiivisia tunteita ja tälleen, mutta tää aamu alkoi hyvin. Mulla oli iloinen olo tänä aamuna, niin tavallaan mä haluaisin tällä fiiliksellä aloittaa enemmän ja useammin aamuja, että mä tavallaan heräisin mahdollisimman iloisen. Hei, tähän väliin tulee pieni mainoskatko. Nimittäin meidän Let's Go-merch on ulkona nyt. Tää on sulle, joka haluaa sanoa enemmän elämätä kyllä ja Let's Go. Linkki löytyy kuvauksesta. Milloin ressilomalle? Milloin vaan. Ois kiva mennä silleen kesällä, kun on vähän lämpimämpi keli. Kyllä. Ulkomaan loma kutsuu ja shoutout meikäläisen manageri Mika Sierra, Matti Nykäsen elokuvasta, Nick Nevada, Suomen Nick Nevada, Aleksi Hakkarainen. Come on! Kissat vai koirat?
Mä sanon siksi kissat, koska meikäläisellä on ollut 16 vuotta perheenjäsenenä niin ihana kissa nimeltä Laku. I love you man, you are my brother. Mäkin sanon kissat. Mulla on 2 omaa kissaa, mutta yksi mun rakkain lemmikki, mitä mulla on koskaan ollut, joka on tuolla jossain toisella puolella, niin se oli koira. Niin tavallaan koira, mutta mä oon liian nuori vielä ottaa itselle koiraa huoltoon, mutta siis kissat silleen. Santtu Koskiaholta tuli tällainen kysymys, että pitäisikö meidän kaikkien tilata Saran ja Santun kanava? Miten mieltä Sara oot tästä? Mä sanoisin, että kyllä. Mikä on kivointa toisessa? Mun mielestä kivointa Sarassa on niinku se olemus tavallaan, tiedätkö, silleen, että Sara ei esimerkiksi ole koskaan sanonut mulle mitään niinku sellaista vaikka minusta mitään, niin kuin, tiedätkö, että mulla on vapaa olo olla sen kanssa. Joo, mä en halua liikaa, että se on nyt minun fiilis tässä, mutta kun se vaikuttaa, tiedätkö, se on mun mielestä Saran niin kuin olemus, tuomitsemattomuus, kivuus. Santtu on mun mielestä kohtelias, tai semmoinen tosi huomioiva, että musta tuntuu, että vaikka jos me ollaan yhdessä jossain tapahtumassa tai teit tulee moikkaa meitä tälleen, niin se miten Santtu huomioi niinku, tiedättekö, muita ihmisiä. Ootteko saaneet jälki-istuntoa koulussa? Vastatkaa videolla. Minä olen saanut jälki-istuntoa ja iskä tuli kerran jälki-istuntoa ja antoi mulle 10 euroa. Ja sitten se sanoi mulle, että tää on siitä sen kunniaksi, kun sä oot jälki-istunnossa. Mutta se sanoi sen vitsillä ja mun yksi kaveri, luokkakaveri luuli, mitä? Saat sä rahaa, kun sä menet jälki-istuntoa? Mäkin olen saanut jälki-istuntoa yhden kerran. 9-luokan viimeinen viikko. Tiedättekö, kun ootte jo numerot on annettu, ootte valmiit menee kesälomille, niin mä tilasin mun parhaan ystävän kanssa siis pizzat ja kebabit kouluun. Mun vanhemmat ja mun parhaan kaverin vanhemmat siirsi meidän rahaa, että meillä on rahaa tilata ne. Me tilattiin ne kotiin kuljetuksella kouluun. Sitten me lähdettiin meidän englannin tunnilta vielä aikaisemmin. Me sanottiin, että iskä soittaa, että pakko käydä hakemaan pizzat. Ja sitten me syötiin niitä siellä kouluaulassa ja opettajat tuli sanomaan, että te häpäisitte kouluruuan. Ja sitten tuli kauheat raket, että mitä teidän vanhemmat oikein sanoo tästä. Niin sitten me vaan revettiin naurua, että ne on tän niinku maksanut. Ja sitten tuli kaikki vilmamerkinnät ja jälki-istunnot ja kaikki, mutta ei käynyt mitään. Siis toi on oikeasti hauska juttu. Ja jos ette olisi somettaja, niin mitä olisitte? Mä oon tehnyt tosi paljon myyntihommia ja sitten mallijuttuja. Että mä olisin varmaan niinku niiden parissa. Joo, normityö ei itseäkään ole koskaan kiinnostanut. Iskä just muistutti puhelimessa, tiedätkö, että sä sanoit 15-vuotiaasta asti, että sä et koskaan mene töihin. Siis mä olisin seiväshyppäjä, koska mä oon hyvännyt koko elämäni seiväs. Totta kai mä olisin seiväshyppäjä. Okei, ootteko te valmiita? Mennäänkö videon viimeisen kysymyksen parin? Tää on ollut alusta alkaen meidän kysytyin kysymys. Tässä on ne kaikki. Mikä se kysymys, Santtu, on? Se kysymys on, ollaanko me yhdessä? Paljon myös kysytään, ollaanko me sisaruksia vai parhaita ystäviä vai ollaanko me yhdessä? Siis noi on tollanen 3 symbioosi, mitä meiltä kysytään ihan rankalla lailla. Ja siis oikeesti. Kysymykseen vastaus on Tuntuu melkein pahalta sanoa tää. Tuntuu oikeesti pahalta olla kertomatta tää. Mä tiedän, että te haluatte tietää tän. Siis me ollaan kuultu niin paljon tätä kysymystä. Mutta kun kaikkea ei viitsi kertoa. Kiitos kun katsoit tämän videon. Tehdään näitä Q&A-videoita lisää, jos te haluatte. Kommentoi sun MP tästä. Let's go! Terve!